Silile, terve. Black Naga. Oi pyllypoika. Pistetään. Oliko tämä ihan miksu idea? Ei lähellekään. Nyt vähän jänskättää. Black Naga. Nagamurichihan ei sinällään esittelyjä varmaan älyttömästi kaipaa. Silloin aikoinaan Back in the Days oli maailman tulisin chili. Ei ole tietenkään enää. Siellä on Carolina Reaperit ja Pepperäksät ja sun muut, niin on mennyt eelle, mutta aikanaan tosiaan on ollut maailman tulisin chili. Scovillea löytyy pikkusen lähteestä riippuen, mutta jos sanoo, että noin 1,5 miljoonaa. Jossakin lähteessä saatetaan mainita 1,2 miljoonaa, joissakin jopa 1,6 miljoonaa, mutta jos sanoo 1,5 miljoonaa Scovillea, niin ei kyllä älyttömän kauas heitä, niin löytyy poltetta. Mulla siitä normaalista Nagamoritsista löytyy jo video, ja laitetaan linkkiä alapuolelle, ja sitten se perinteinen legendaarinen Nagamoritsin syöntikilpailu, niin semmosistakin videot löytyy tuolta alapuolelta. Itse en ole osallistunut, mutta niistä videoita on. Joo. Maistellaan siinä lähinnä tarkoituksena nyt, mikäli mä tämän tulisuuden takkaa täältä nyt jotakin maistan, niin vähän kokeilla verrata, että onko tässä hirvittävästi eroa siihen normaaliin Nagamoritsiin. Minunkin mielestä jopa nämä ruskiaveriset silit on aromikkaampia. Ja tää on sitten tämmönen hyvin tumman ruskia, nimikin sanoo Black Naga, niin maistellaan, että olisiko tää nyt sitten minkälaista verrattuna tuohon tuota norminakaan. Heti puskee oikein kunnon nakan ja chinensen tuoksut. Eli jos ei joku tiedä, niin Nagamoritsihan on chinense. Eli jos kasvattaa, niin paljon lämpöä ja paljon valua vaatii. Aika ohut lihanen, tyhjää tilaa löytyy sitten jonkun sen verran. Ehkä ei nyt ei täyttämiseen niin älyttömän hyvin sitten sovi, kun nämä ei sinällään niin hirvittävän isoja ole. Ja saa laittaa sitten niitä nössä kommentteja, jos haluaa, mutta ei ole mulla missään nimessä tarkoitus syödä tuota kokonaan. Mä oon sanonut monen kerran, että mä en noita supertulisia niin kuin pysty syömään silleen tuosta nuin vaan, että niitä pitää mulla ruokaan sitten lisätä. Mutta maistellaan tätä kärkiä ja katsotaan vähän semmoista paikkaa, missä ei hirvittävästi siemenkaraa olisi. Ihan sen takia, että mä yritän löytää sitä nakan omaa aromia sitten, että onko tää nyt sitten aromikkaampaa mitä norminaka. Ui. Vaikka kuinka varovasti kokeilee ottaa, niin ui, kyllä tää potkaisee. Voi hyvänen aika. Mä en tosiaan, vaikka mulla toleranssi normaalia korkeampi on, niin mä en näitä supertulisia en kestä. Että en millään pärjäisi missään nakasyöntikilpailuissa ja muissa. Mutta niin, kyllä täällä tätä nagan omaa aromia, siis jos et ole nagaa maistanut, niin kannattaa maistaa vaikka siten, että teet sitä jotain ruokaa. Jos et ole chilin tottunut ja vaikka oisikin, niin et sä pysty sitä tämmöisen näin syömään. Että täytyy olla toleranssi todella korkea, että pystyy näin vaan napostelemaan sitten. Polttaa tosi paljon, vaikka aivan pienen palasen otin. Mutta tuota, vähintäänkin yhtä paljon tässä on aromikkuutta, mitä norminakassa. Ehkä nyt sitten vielä aavistuksen enämpi. Tosi hyvä makuinen. Mutta en pysty ihan tämmösen näin syömään. Tästä on, pitää kyllä jotain ruokaa mulla tehdä. Mutta niin, hyvin tunnistettava tämä nagan oma aromi tässä. Oikein hyvän makuista kyllä. Että ei se ihan palturia oo. Kyllä tää varmaan tää Black Naga sitten on jopa aavistuksen aromikkaampi ja paremman makuinen mitä norminaka. Huhhuh, kylläpä lämmittää. Ei siinä. Voi suositella, niin kuin sanoin, jos et ole nakaan kasvattanut
tai maistanutkaan. Ehdottomasti iso suositus. Niin paljon löytyy aromia, niin paljon löytyy makua, mutta tee sitä jotain ruokaa. Älä syö paljaltaan. Polttaa pahasti. Hui, ei siinä. Minä olen Siliile. Tää polttaa pahasti.